Olis pääkäskiä Jani Lämsä. Tänään tuplaviikonloppu Nokia KRP:tä vastaan. Mitä tämmöiseen viikonloppuun valmistaa? No kiitos kysymästä, Jouni. Ollaan reenattu hyvin tää viikko. Itse on vähän sairastellut, mutta viime viikonlopusta on otettu vähän juttuja, mitä haluttiin parantaa. Että klassikkia vastaan ihan hyvä peli, mutta sitten sunnuntaina jää vähän vajaaksi, niin sekä puolustus että hyökkäyssuuntaan vähän tiettyjä juttuja siinä haluttaisiin tänään parantaa. Ja pitää parantaa, jos halutaan ottaa pisteet. Just viime viikonloppuun kiinni ottaen, niin ei pisteitä kahdesta matsista. Mitä muuta siitä jää käteen kuin tyhjä pistepotti? No, hyviä kokemuksia ja mukavaa seuraa, että tuli taas Suomi tutuksi. Mut lauantain peli klassikia vastaan oli taas semmonen, että ihan valtakunnan kärkeen vastaan pelattiin 53 minuutille asti tasatilanteessa ja oli pisteitä otettavissa kyllä, että se antoi positiivista signaalia, mutta sitten taas sunnuntaille niin antoi sitä oppia, että kyllä meidän pitää olla aika ytimessä joka pelissä, jos halutaan voitto. Säkin oot varmaan otsikot lukenut, että täällä on tuttuja nimiä tänään vastassa Vihulaisella, niin miltä se tuntuu nähdä, kun Hyvärinen ja Karvonen onkin KRP-pelipaitojen selkämyksissä? No, kyllä mä luulen, että ne on aika takataskussa tänne, että sen verran tuttuja miehiä, että tuskin tänään hirveästi pääsee mellasta. Ei ole videopalikissa heihin yhtään otettu kiinni. Ei me tarvi kyllä, nuo nyt tuntee sen verran hyvin, että ei tarvii videota katsella. No niin, sehän kuulostaa ihan voiton reseptiltä. Kiitoksia Jani ja tsemppiä tähän päivään koko viikonloppu. No kiitos samoin. Sitä tarvitaan.